No niin. Tällästä ollaan. Me ollaan nyt täällä veneessä. Ja koska me ei eilen keritty pitämään sitä meidän liveä koskien sitä, että ihmiset toivoi, että sisko puhdistaa suunsa ja kertoo oletuksia meistä. Ja te saatte nyt siellä, rakkaat ystävät, mahdollisesti kysyä jotain, että mitä niin kuin haluaisitte tietää. Ja Ellu kertoo tiukkoja faktoja ja rehellisesti asioita meistä. Ja me voidaan myös sitten kommentoida, että pitääkö ne alkuun saakka paikkansa. Joo, ja siis alkuun tosiaan sanotaan se, että eilen, vaikka sanottiin, että olisi tullut illalla live, niin lomahan nyt on tällaista, että eihän me tätä työksemme tehdä, että sitten jos ei tule liveä, niin ei tule liveä. Niin, näin se on. Mutta siis me ollaan siis tällä hetkellä menossa täällä Olavinlinnan kato, vieressä. Itseasiassa just mennään ohi siitä, mennäänpä ulos. Mennään ulos. Vaikka siellä vähän sataa, niin meitä ei haittaa. Ellu saa kohta pistää meidät grilliä. Meillä on myöskin tällainen söpöläinen täällä. Tämä on tämmönen potilas. Näytä Bella sun viipiä näytä. Näytä täällä. Viipiä. Siellä on tossussa. Vähän, niin on vähän tassu siellä. Tassu pipi. Niin, kyllä. Mutta mä käyn hakemaan mun släbärit. Okei. Pitäis hetki siinä. Niin Hän menee hakemaan släbäreitä. Joo, me nukuttiin tosi hyvin viime yönä. Ja pitäisikö meidän mennä saunan kautta? Mennään saunan kautta. Kato, mennään sit just kivasti perästä toi Olavinlinna. Olavinlinna siellä näkyy. Olavi. Tänne. Kuulkaas ystävät. Tänne. Täällä on siis saunaosasto. Saunaosasto aukenee tästä. Täällä siis. Tervetuloa tänne saunomaan. Tervetuloa. Saunomaan meidän kanssamme. Täällä on siis minisauna. Ootas hetkinen. Tää pitääkin laittaa. No niin. Mikä? Mennäänkö me ihan tänne? Mennään. Älkää kastelko itseään. Oi, kukaan tämä. Tässä nyt vähän sukat kastuu, mutta siinä on Olavinlinna. Äläpä puttoo sinne. Täällä ollaan, hei. Chatti. Täällä me ollaan. Chatti. Täällä me ollaan, hei. Tää pelottaa, että jos tulee pikku töyssyä, niin me pudotaan kumpikin tonne, mutta ei se mitään. Kyllä me huijaa osataan. Kyllä. Hieno hattu, hemmi. Joo, mä sain meidän kipparilta tän nyt tähän liveen hetkeksi. Ja mä sain Ellulta tän kesähatun, koska pitäähän meillä nyt hattu olla, kun me ollaan veneillä. No just näin. Siis täällä sataa tällä hetkellä vähän vettä. Joo. Ja on koko päivä pimeä. Satanut. Mut me ajateltiin, että me mennään kuitenkin tossa vielä saunomaan ja otetaan vielä viimeiset uintireissut. Joo. Ennen kuin me lähdetään sitten tonne Joensuuhun. Joo. Kattokaa, me eletään tosi vaarallisesti. Täällä on niinku... Meillä on tällainen tässä. Kyllä. Vaarallisilla vesillä niin sanotaan. Vaarallisilla vesillä, mutta on hieno linna taustalla, niin mikäs tässä teille kuulkaa tarjolla tällaista live-näkyvää täältä Olavinlinnan kupeesta? Nyt mennään sisään tähän kylmään. Joo, tässä mä näytän vielä, ootappa, äläpä, niin mä näytän, tässä on siis tää meidän kansi myöskin, tästä me hypittiin eilen veteen pellehyppyjä. Pahoittelut vielä, kun me ei tehty sitä live eilen, mutta loma vei mennessä, mutta kattokaas nyt näkymä vielä. On se. On se kyllä hieno. No mennä. Tänne päin. Elikkä tässä on tosiaan tää sauna. Ja sit tästä saunasta kun tullaan, niin täällä on ensimmäinen makuuhuone. Tää on vaan aika pimeä, kun Ellu ja Janne tykkää nukkua pimeessä, niin täällä on verhoilut sillä lailla. Me ollaan nyt kaksi yötä nukuttu täällä. Joo. Kaksi yötä. Ja sit näytetään, missä me nukkuu. Joo. Tervetuloa tänne. Terve. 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 Meillä on esittelykierros menossa. Mä voin itse asiassa ottaa sen tänne. Joo. Tulkaa tänne. Come on. Come on. Täällä on meidän... Täällä on meidän yksiö. Täällä me nukuttiin. Näkyykö täällä? Pistä räppäsen valo päälle vielä.
Räppädäppädä. Täällä me nukuttiin muutama yö. Kyllä siis. Me, täällä me ollaan pikku tällaisessa yksiössä. Joo, me saatiin tällainen sviitti. Tää oli mukava, ihan mahtava. Ja sitten täällä on myös tällainen kolo, että jos haluaa laittaa tänne joku unilelu tai minkä vaan, niin sit sinne voi laittaa. Kyllä. Mutta siis, eipä siinä. Tässä on ollut ihana tota taas vieraan varallisuus on ollut kunnossa. Kyllä vieraalla varallisuus on kunnossa. Ah, vierailla varallisuutta. Kyllähän sitä on. Mut siis joo, täällä on ollut ihan superhauskaa. Noi on pitänyt meitä kuin kukkaa kämmenellä täällä ja vähän harmittaa jopa lähteä. Mm, joo, ja eilen käytiin myöskin satamakaraokessa. Se oli ihan joo, hauska. Joo, käytiin laulaa vähän karaokea. Mm. Se oli kyllä ihan hauska kokemus myös. Se oli mukaan. Bingokin pelattiin. Niin oli, bingokin löytyi sieltä, se oli hauska. Joo, ja siis Helmerihan voitti. Lohdutuspalkinnoksi. Arvatkaa, miten Helmeri voitti. Siis tää oli hauska, kun sinne piti laittaa siihen lapun. Kun se peli loppui sinne lapun taakse nimi, ja ne sai ne laput viedä se arvonta kuppiin, ja sit sieltä kuitenkin annettiin jotain säälipalkintoja. Niin mä kirjoitin kaikkiin sinne taakse Helmeri, 4 kertaa Helmeri, vaikka siis oikeesti... Oma nimi olisi pitänyt laittaa. Niin, ja sitten Helmeri oli aivan niinku shokki yllättynyt, kun hän voitti sen palkinnon. Se olisi ollut kyllä nolo, jos siihen olisi niinku tullut kaksi mun nimeä niin, sinne, niin se olisi ollut... Niin, huijaus paljastunut, mutta nyt kävi näin, sä voitit ihanan lakun ja... Niin, mutta toisaalta se olisi mennyt meidän ryhmälle, pöytäryhmälle anyways, että ei me silleen sit huijattu kuitenkaan. Niin. Mut hei, lähdetäänkö me tuota... Ellun grilli. Ellu savustaa meidät tuolla, niin... Ellu, ootko valmis savustukseen? Ellu on... Ellu Kuronen siellä. Ellu Kuronen. Ootko kattanut Temptation Islandia? Ei se mitään. Ellu ei ymmärrä meitä. Ei se tiedä, TV on helposti. Ellu on tommonen maalaistyttö, niin likka, niin tota... Niin se Joensuussa ei oo toimi telkoa. Joo, se vaan pyörittää heinäpaaleja siellä. Pitäisikö me ottaa pari tota, chattikommenttia tähän ennen kuin me mennään tuonne... Ootas. Tell me about it. Eikö vähän pyöräytät alasta ylöspäin? No sieltähän ne löytyy, kyllä. Paljon onnea Helmeri bingovoitosta. Kiitos paljon. Voittanut, kun sä sai sääli. Voitin, ihana. Hieno hattu. Hei, kyllä, tää on kipparihattu. Tota, pitää viettää liven jälkeen takas kipparille päähän, niin löydetään satamaa. Joo. Meillä on siis vuorossa tässä tietysti Ellun grilli, mutta sen jälkeen me mennään saunomaan ja sitten myös syyvään. Joo. Onko me pesto broileria tänään tarjolla? Ellu Kuronen siellä chatissa nauriskella. Siellä kysyttiin, mihin me mennään, niin Joensuuhun lähdetään tästä sitten. Elikkä Joensuu, silmät auki, täältä tullaan. silmät auki. Herätys siellä. Joo. Mutta ei mitään, hei, mennään. Ellu on pistänyt tota sinne iltanuotion palamaan, niin tota, lähdetään sinne katselemaan vähän videoita. Kyllä. Nyt me tullaan kato tänne. Oho, tässä on silta mennyt. Me ollaan just niin sillan alla. No voi, kyllä se on siellä söpöläinen. Kyllä. No kyllä. Päästetkö Anun sinne tuota? No niin, tänne. Tervetuloa. Ollaan jännän äärellä. Niin. Kyllä. Iltanuotio nyt sytytetty. No niin. Vähän vielä saa Miten se sanoit, no miten tämän miten tämä konsepti nyt niinku toimii? No siis tämä on niinku tällainen ihan vapaamuotoinen astetta niinku tiukempi tuttujuttu-show, missä niinku tuttujuttu-show. Ellu kertoo niinku oletuksia. Et jos sieltä jengi kyselee, että jotain, niin Ellu saa vastaa tavallaan niinku... Ah, niinku Ellu on niinku chat-juontaja? Niin, että Ellu saa niinku vastailla meidän puolesta, että saa oikeasti niinku tykittää nyt sellaista. No, mua vähän pelottaa kyllä. Joo, niin muakin. Okei, pistäkää chattiin jotain kyssäreitä tänne Ellun iltanuotiolle, niin tota, sitten tulee sieltä sitten tiukkaa vastausta. Kyllä. No, mutta kerro sä Ellu nyt ihan alkuun, kaikki katsojat haluaa tietää, että minkälaisia
tyyppeinä sä pidät meitä? No, siis hienoina tyyppeinä hän mä pidän teitä, että siis tehän olette... No niin, se huonoina. No ei, miksi mä pitäisin teitä huono? Sä oot mulla maailman rakkain sinä. Niin. Ja mä haluan, että sä oot onnellinen ja sä oot löytänyt kyllä ihan kivan kaverin siihen rinnalle ja vaikuttaa lupaavalta. Hei, täällä sanottiin, että nyt joku semmonen kiva nolo siskosten välinen juttu, mikä tulis mieleen. Mä joku tapahtuma. Mm. Oh my god. Niitä on. Mitäs te käy? No tota... Enpäs tiiä. Ei nyt ihan hirveesti tuu nolostuttua niin sanotusti. Että niin. Kyllä ei sattu ja tapahtuu kaikenlaisia juttuja, mutta ei niitä sitten jää kauheesti tota... Haluaisitko Ellu, että Anu menee Hemmin kanssa naimisiin? No niin, no siis mä siis mietin, että sit mä joudun polttarit järjestää ja sit joutuu kaasuun. Joo, siinä duuni. Ja minä on hirveä homma. Minähän en ihan mitään vaan polttareita sitten hyväksy, että... Vararikkoon joudu, jos ne menette naimisiin. Joo. Mikä polttarit maksais varmaan miljoona. Mitä fiiliksiä herätti Ellussa, kun me tuolla toilailtiin PB:ssä Anun kanssa? Joo, kyllä me aluksi oli vähän silleen, kun me oltiin puhuttu ennen kuin Anu menee PB:seen, ettei mitään toilailtu sitten. Että, mutta kun ette se mun mielestä käyttäytynyt mitenkään niin kuin typerästi siellä. Että totta kai se olette viihdytte yhdessä ja teistä oli toisille ne tukee, ettei mitenkään niin kuin... Siellähän tapahtui kumminkin kaikkea muutakin sitten muilla. Niin niitä tavallaan osa sitten kumminkin mun mielestä käyttäytyä, jos voi näin sanoa. Joo. Kyllä. Joo. Otetaan sieltä, napataan sieltä tota... Pistäkääs nyt tulemaan, kuulkaas. Nyt on mahdollisuus. Nyt on chanssi. Joo. No tota... Sit mulla on... Mä voin tässä heittää vielä sellasen... sun pitää sanoa, että... Kumpi on niin kuin sun mielestä meidän suhteessa semmoinen päättäväisempi tai jotenkin määräilevämpi? Anu on varmaan määräilevämpi, mutta tota, kyllä mä luulen, että se Helveri on se, joka rauhoittaa niitä siis sinunkin, että se on semmoinen tasapainoisempi ehkä. No just. Mä oon vähän tasapainoisempi kaveri meidän suhteessa. Joo, näin voi sanoa. Tämähän on semmoinen jäärä, niin kuin välillä jäärä. Se on se käpypyllyssä tosi syvältä. Ja... Siis tää live loppuu tähän. Joo. Hei, kiitos kun katsoitte. Siis jäärä. Vähän siskot on välillä raskaita, mutta tota, musta tuntuu, että Helveri handlaa kyllä ton naisen ihan hyvin. Okei. Okay. Kyllä. No kumpi sovittelee riitoja sun mielestä? No ihan kyllä tällaisia tuttu juttu kysymyksiä. Joo. On kyllä. Aika hyvin se. Sä oot... Joo. Menee mun mielestä vähän silleen yes. Helmerin pussiin kaikki ihan sama mitä. Tää on hyvä. Tää on, jatketaan tää live. Tää on itse asiassa tällainen tunnin live. Tätä on mukava jatkaa. Joo. Otetaan Janne tähän mukaan, koska muuten tää on ihan puolue. Siellä on kyllä kippari ruorissa. No, kumpi on niinku suhteessa enempi tota Ellun mielestä niin semmonen, joka niinku yllättelee ja tekee toiselle sellaisia jotain juttuja. No varmaan sinä. Okei. Okay. Ai joo. Mutta mä en tiedä kaikkea. Niin. Meillä on kyllä aika hyvin tasapainossa. Joo. Ja kyllä me aika hyvin niinku yllätetään toisiamme erilaisilla hauskoilla jutuilla. Joo. Se on ruusun paikka laittaa sieltä. Oi, se on ruusun paikka, kyllä. Ruusu. Joo. Jees. Mä koiran papanat tähän. Katsotaan kumpi saa enemmän papaa. Ja meillä oli tässä tota, ekana iltana oli pokeri-ilta, niin meillä oli niin kun chippeinä oli tota, koiran papanoita. Joo. Ruokapapanoita siis sieltä. Näillä me pelattiin. Pokeria. Kyllä. Ja sit meillä oli tässä myös yksi semmonen monsieur, joka myös söi niitä omia papanoita. Joo. Hän oli ensinnäkin aika... Hän ajatteli, että minkä takia hän hävii, että kaikki papanat niin kun menee, mutta kun ne meni suuhun. Kato. Joo. Mikä on siellä pelastuslaitoksella? Näkee tästä. Oho, katoo! Siellä! Se on vähän nopeampi kaveri.
Siellä on. Se yrittää ohi. No niin, niin onkin. Joo joo. Mä en tiedä näkyykö tosta mitään, mutta... Ei se mitään. Okei, tulisiko he meidän yleisöllä joku... Ei, siis yleisökysymys tähän, joo, tähän väliin. Live-yleisön kysymys. Ei, heitä joku paha. Oisko siellä pistä kyssäriin? No niin, ja siellä onkin tällainen herrasmies tota, yleisöstä. Ootteko mistä päin kotoisin? Hän sori. Hän oli keskittynyt ajamiseen. Mitäs tuota siellä yleisössä? Niin yleisöstä, ootteko mistä päin tullut tänne yleisöön, että tuttu juttu showhun? Joo, en susta ole. Joo. Nyt te saatte esittää sen kiperän kysymyksen tälle parille. No ei mulla ole mitään kysymyksiä. Me edelleen, niin kuin eilen Helmerille mainitsin, että myös on hirmu hieno, kun hän Miska ja Maunon isähahmona myös. Niin kuin pidän, ihan kiva isäpuoli voi sanoa, joo, varmaan pidän, Miska ja Maunon. Pidän voi. Paras! Isäkin. Mikkoa on tietenkin ihan joo. Paras, mutta just se Helmerin rooli siinä hommassa on tärkeä. Homma hallus. Joo. Ai vitsi, tämähän meni kyllä nyt niin kuin ihan tulee herkistyä täällä. Papanan. No en syö kyllä papanoita. Mutta ai vitsi, ihanasti sanottu. Oli kyllä kiva. Oli kyllä. Voi jes. Saanko mä niinku kysyä teiltä kysymyksiä? Joo. Nyt sä saat kysyä. Kerro. Miksi te haluatte lisää lapsia? No on siis, mitä Selmeri, onko sulla tullut nyt silleen, kun sä oot siis... tähän arkeen kiinni, niin semmonen huijakkaa? Että... Kyllä mä haluisin. Lisättävää. Joo. Kyllä mäkin voin tehdä. Kyllä. Sekin on hienoa, siis se on samaa mieltä asiaa. Niin kyllä, joo. Joo. Otetaaks chatilta yksi sieltä. Oi, sieltä tuli Helmerille peukkua, ihana. Tää lähtee täältä. Kumpi herkistyy herkemmin? No, kyllä me ihan herkistytään kyllä kummatkin. Meillä on vähän niinku ne omat jutut, mistä me herkistytään ja musta tuntuu, että molemmat ihan yhtä herkästi. Niin. Kyllä me eletään aika tunteella. Kyllä. Se on näin. Se on hyvä ja puhdistava. On, se on just näin. Mm. Silloin itketään, kun siltä tuntuu. Kyllä. Mitäs sitten? No mitäs sitten? Hei, meillä on jo mennyt siis ekstra pitkäksi tää live. Meillä on jo 18 minuuttia. Pitäisikö meidän rupea lopettelemaan? Joo. Hei, me voidaan taas tehdä sitten seuraavassa määränpäässä lisää. Viimeinen kyssäri tai viimeinen joku... Kerro joku tarina. Joku hauska. Te puhuu ihan mitä haluat. Saanko mä ollut kertoa sulle, miten sä tilaat niinku tiskiltä juotavaa yleensä? Joo, itse asiassa niin. Joo, eilen oli hauska, mentiin. Niin siis ensimmäinen tilaus, niin Ellu meni siihen, että mä otan yhden valkkarin ja yhden viinin. Ja se oli se baarimittu vesille ihan viini ja vesi. Viini ja vesi, okei. Se oli ihan messissä. Oli kyllä täytyy sanoa sinne pari henkilökunnan terveisiä, että oli kyllä hauskaa. Oli kyllä tosi kiva. Joutui tällaisia tilauksia vastaanottaa ja oli vielä ihan sitten... Joo. Ja siis se ruokamesta, se pizzeria, niin siellä oli ihan mahtava se nuori tarjoilija. Nuori mies tarjoilija, joka oli aloittanut tänä kesänä hommat. Niin. Se oli huikea kaveri. Joo. Vasta tänä kesänä ja ihan veti viimeisen päälle kyllä hyvät small talkit. Aina kysyttiin niin kun... jotain, niin hän kaivoi sieltä lunti. Sen takia mä näin viimeinen unta siitä Amarillosta, että mä olin siellä töissä. Niin, Anu näki unta, että oli hyvinkään Amarilloa tullut takaisin töihin. Mutta se varmaan jäi jo alitajuta jotenkin niin, sulle toi. Koska tota... Oliko siinä myös se, että tänään kun sä heräsit päikkereitä, niin se Anuhan se herätti täällä, avattu tälleen tuolta, että mulla on joku sävystä. Joo. Se katsoi tunnissa, sillä oli sellainen tunne, kun se heräsi sieltä. Joo. Oh, jaa, okei. Okay. Joo. Sängystä. Tämä on tietysti. Joo. Mä näin unta viime yönä, että siis mä menin meidän siirtolapuutarhamökille ja mun sisko ja hänen poikaystävänsä oli trimmannut mun noin vadelmapuskat silleen, että ne ei enää edes näyttänyt vadelmapuskia. Siis mä olin... Joo. Sit ne oli kastellut ne vadelmapensaat vaan latvasta. Sit mä olin, että ei kun näitä pitää täältä juuresta kastella. Tällaisia unia tällä kertaa. Kauheet painaa esiin. Joo, ne on kyllä rankkoja. Joo. Joo.
Minkä kokoinen tuo vene on, kysyy Tomi Nuutila. Mites? 13,5 metriä pitkä. Ja onko tää nyt 3 metriä leveä? Miten se menee? 3,5 leveä. Joo. 16 tonnia painaa. 16 tonnia painaa. Noniin. Siihen mahtuu monta käpylehmää. Kyllä. Mittayksikkö. Kuinka mitäs monta käpylehmää? Mitäs Ellu joku kysyy? Mitäs sulle kuuluu? Hyvä kuuluu. Mä oon tässä vähän niinku kesälomalainen, että... Niin, mitäs? Opiskelin tässä kesällä kesäkurssia ja sitten syksyllä taas kouluun takaisin. Mikä susta tulee? Sairaanhoitaja, toivottavasti. Yes. Eli meillä on turvallisessa kylissä. Me täällä on palomies, täällä on insinööri, täällä on ensihoitaja. Lähihoitaja. Joo. Ja sitten on, niinku, sit on yksi kiinteistönvälittäjä ja yksi skuuttipoika. Joo. Nyt voi apua sitten, kun tulee hätä. Äläpäs kuule, kun sä oot merihädässä tuolla, niin täältä löytyy. Joo. Pipparihattu päähän ja sitten vaan piipaa, piipaa. Kyllä, just näin. Mutta niin kauas te olette ollut nyt reissussa tällä veneellä tässä? 3,5 viikkoa nyt ollaan tänä kesänä oltu. Hmm. Jannehan on nyt elokuun loppuun ja mä lähden sitten koulun penkille. Koulun penkille käyn takaisin. Käyn viikonloppuisin välillä sitten, missä Janne nyt on Heinävedellä tai muualla. Joo, joo. Okei. Okay. No mut hei, ruvetaan lopettelemaan tätä. Me ollaan vedetty yli 20 minuuttia. Me ollaan pyritty pitämään nää siinä noin maks 15 minsaa. Joo. Joku Riitta laittoi sieltä, että hän perkaa mansikoita ja kuuntelee liveä samalla. Ja, kuulostaa hyvälle. Joo. Mm. Tomi laittoi. Ja risteilyisäntä vaan puuttuu. Joo. No mutta mä voisin toimia risteilyisäntä. Helmiä toimii. Joo, mä oon tässä. Kyllä. Hei, joo. Kiitos tästä. Ja kuulemiin. Katsotaan, mitä me tuolta Joensuusta löydetään. Ja sieltä varmaan seuraava sitten. Sieltä settiin sitten. Niin. Ei nyt lupailla mitään, että et pahota mieltänne. Niin. Niin. Ei lupailla liikoja, mutta toivottavasti jotain tulee. Joo. Mut tiedätkö, Anu, kerro mitä pitää tehdä. Muista tykätä tästä videosta ja muista subskrikkaa tää kanava. Elikkä se, että sä meet sinne YouTubeen ja tilaat sen kanavan, jotta sä saat aina ilmoituksen siihen. Ilmoituksen siihen sun puhelimeen, että meillä alkaa vaikka live. Ja sitten näette nää niinku reaaliajassa. Joo. Ja sä pystyt tilaamaan sen kanavan silleen, että se on ihan maksuton tilaus. Ei tarvitse maksaa siitä mitään. Mut ei ole määräaikaisuuksia. Ei. Sä voit siis vaan laittaa sun sähköpostiosoitteen sinne, että sä niinku kirjaudut sinne. Ja sitten sit sulle tulee aina ne ilmoitukset. Joo. Et jos, itse asiassa aika moni kysyy, että miten sen kanavan voi tilata. Niin nyt, eks niin? Joo. Pitää päästä kirjautumaan YouTubeen sisään. Sinne ne tiedot ja sitten meet Havin kanavalle ja sitten sä pystyt sieltä painamaan tilaa ja sitten sä saat aina tietoa. Joo. Nyt on hyvä infopaketti. Kyllä. Mutta siis heippa! Heippa! Ja kiitos tästä. Jättäkää kommenttia. Niitä on kiva lueskella. Se motivoi meitä tekemään näitä, niin se on hauskaa. Kyllä. Mutta heippa. Jatketaan seuraava kerran ehkä Joensuussa. Hei hei! Hei!